Terve, minä taas 3 ja Valtteri kuvaa ja minä taas tässä pelaa Viltsu 7. Oho. Ja mä aion tässä esitellä mun vanhaa Villager-kaupunkia. Elikkäs täällä on tällainen hieno, täällä on tällainen alakerta, mitä mä nyt viittin näyttää. Näin. Ja täällä on sitten tällainen joku lanitushuone. Joo, tässä ei ole hirveästi aikaa, niin sen takia mennään nyt nopeasti. Tästä mun oma. Täällä on joku tällainen lämpöinen sänky ja täällä on sitten taas kaikkea jäntsiskää. Läppäreitä. Rumuita. Älä jätä mun oven väliin. No kiitos. Sitten täällä on kaivo. Sitten täälläkin on kato alakerta. Hui! Niin jo näitä ei pysty avata. Ne on niin sekopäitä. Joo, ei mitään. Diamondi. Sitten käydäänkö museossa? Pitkästä aikaa. Kato sitä puhelinta taas. Täällä on tällaisia villoja erilaisia. Pistetty. Ei ole vielä kerätty nimeämään, mutta täällä nyt pärjätä hetki. Sitten täällä on kirjasto. Missä mä nyt äkkiä voisin käydä. Sänkykin on siinä. Sitten kaikkea hirveästi kirjoja. Kattokas, tuolla on Suomen lippu. Oh yeah. Kohta käydä mäkkärissä, jos teillä on niin ihan hirveä nälkä. No niin, sit täällä on mun yksi varasto, chesti. Kaikkea hienoa. Missä voi teeskennellä, että siellä on kaikkea tavaraa. Nyt mennäänkin jännästi käymään mun omituisessa tekemässä leikkipuistossa. Hiekkalaatikkoja vähän tällaisia keinuja ja sitten katso, tässä oli vielä oikein kunnon leukumäki. Oho, upsis, sorry. Menee ääni. Ja noin. Sitten me voitais käydä vaikka mun kauppa katsomassa. Minecraft. Tässä on Minecraft 5.0 vielä ja mulla ei tässä nyt hirveitä versioita ole. Sitten täällä on sairaala. Mitä mä en oo ensimmäisenä näyttänytkin. Täällä on tällainen hirveä sairaala. Sitten tässä on mun toinen varasto, minivarasto. Tällaisia. Minkä mä rakensin, kun mä oltiin kouluun lähtemässä. Sitten täällä on mun kirkko. Mitä te ootte ikinä nähnytkään? Täällä on tällainen pikku ruma kirkko. Minkä te nyt näette jo? Hupsis. Mä olin lopettamassa tätä, mutta miksi mä nyt lopettaisin? Sitten käydään mun viimeisessä paikassa McDonaldsissa. Mä vähän pislasin. Joo, mulla on merirosvo-laivakin tässä. Nyt mennään Mäkkäriin. Kato, se on Mäkkärin logokin. No niin, ja hei Valtteri, nyt kun mä oon sulle puhunut, niin miten siellä ei-luovalla menee? Creepereitä. Ei näy mitään. Vasta aamu täällä. Oho. Onko sulla dungeonia? On yksi. Mä menin äsken katto. Oli pari skeleä ja sitten vähän. No niin. Mä lopetan nyt tähän, koska tässä jaksossa ei nyt tehty muuta.